Nyt hyvät puolueiden edustajat, mikä on oman puolueesi tärkein arvo, jonka puolesta haluat toimia puheenjohtajana tai muuten keskeisessä tehtävässä omassa puolueessasi? Keskustelukierros annetaan puheenvuoro kerrallaan minun määräämässäni järjestyksessä noin 30 sekuntia per keskustelija. Ja Petteri Orpo aloittaa. Tärkein arvo on yhdistelmä vapaus ja vastuu. Eli yksilö on vapaa, saa elää omanlaistaan elämää, toteuttaa itseään, arvostetaan sitä, mutta samaan aikaan on myöskin vastuu jokaisella ihmisellä itsestään, läheisistä, heikommista ja myöskin tulevaisuudesta. Annika Saarikko. On hienoa, että suomalaisia puolueita taitaa laajasti yhdistää pyrkimys tasa-arvoon, mutta keskustan arvoista haluan nostaa tässä ylisukupolvisuuden. Sanana ehkä hankala, mutta asiana mitä arvokkain. Joku on tehnyt asioita meitä ennen ja tänne myös joku meidän jälkeemme jää. Pitää elää, toimia päättäjänä suhteessa luontoon, talouteen ja ennen kaikkea kanssaihmisiin niin, että seuraavalla sukupolvella asiat olisivat paremmin. Tämä aika haastaa tätä vakavasti. Maria Ohisalo. Vihreät puolustaa luontoa ja ihmistä, ehkä ahneutta ja lyhytnäköisyyttä vastaan. Ja tietysti kaiken tekemisen keskiössä pitää olla se, että meillä on vain tämä yksi maapallo. Kun me ajatellaan avaruuden näkökulmasta, katsotaan meitä, niin me ollaan todella yksin. Jos tämä maapallo ei ole kestävällä tolalla, jos lajit meidän ympäriltä, muut lajit häviävät, niin meilläkin menee huonommin. Li Andersson. Meidän tärkeimmät arvoissa sanoisin oikeudenmukaisuus ja inhimillisyys. Nähdään, että me kuitenkin ponnistetaan aika erilaisista lähtökohdista tähän elämään yhteiskunnassa ja siksi yhteiskunnan voimavaroja pitäisi suunnata enemmän niiden tukemiseksi ja auttamiseksi, jotka sitä tukea ja apua kaikkein eniten tarvitsee. Lapsiperheköyhyyden vähentämiseen, meidän peruspalveluiden kuntoon laittamiseen, esimerkiksi ikäihmisten ja palveluiden vahvistamiseen ja nuorten pahoinvoinnin torjumiseksi. Sari Essayah. Koko eurooppalaisen kristillisdemokratian ytimessä on Raamatusta nouseva kristillinen ihmiskuva, joka lähtee siitä, että ihminen on vapaa, mutta myöskin vastuullinen ja vastuuta kannetaan paitsi itsestä, niin lähimmäisistä ja myöskin luomakunnasta. Sirpa Paatero. Sosiaalidemokraattien 3 arvosta vapaus, tasa-arvo ja solidaarisuus valitsen tähän kohtaan tuon tasa-arvon. Ja meille tasa-arvo on aito tasa-arvo, että jokaisella on mahdollisuus aidosti elää ja olla, opiskella, tehdä työtä, tehdä päätöksiä, mutta myöskin niin, ettei tarvitse elää pelossa. Ja toisaalta siihen liittyy myöskin se tasa-arvo myöskin Suomen rajojen ulkopuolelle. Sebastian Tynkkynen. Me perussuomalaiset määritellään itsemme jo ihan ohjelmatasolta kristillis-sosiaaliseksi puolueeksi. Ja se tarkoittaa sitä, että me korostetaan lähimmäisen rakkautta. Jos meidän omilla menee huonosti, niin silloin me ei voi ensin kurkottaa muualle. Ja tästä oikeastaan johtuukin se suurin ero muiden puolueiden välillä, että me oltaisiin valmiita pistämään niin paljon rahaa Suomen rajojen ulkopuolelle, vaan puuttumaan ensisijaisesti siihen hätään, mikä täällä on. Ja Henrik Wikström. Kyllä liberaalilla puolueella niin vapaus on se keskeisin, mutta ehkä myöskin yhdenvertaisuus, varsinkin tässä kohtaa, kun maailmassa vastakkainasettelu kasvaa, mutta myöskin täällä Suomessa alueet eriytyy ja myöskin sukupolvien välillä nähdään myöskin tietyn näköistä vastakkainasettelua, niin halutaan nostaa esiin tämä yhdenvertaisuus tärkeänä arvona. Kun miettii päätöksen tekemistä, niin se ei aina ole suinkaan helppoa. Täytyy ensinnäkin selvitä itselleen, mitä mieltä itse on ja millä tavalla saa muut sitten mukaan siihen, ainakin niihin perusteluihin, joita itse itselleen on löytänyt. Jääkö teille koskaan epävarmuutta päätöksen jälkeen siitä, että tuliko isoissa linjoissa ratkaistua oikein? Maria. Mä palaan vuoteen 2020, kun me istuttiin Kesärannassa viisikkona ja pohdittiin, että mitäköhän ihmettä tässä maailmassa nyt ympärillä tapahtuu. Että meillä on pandemia leviää, sen vaikutukset on täysin ennalta arvaamattomia. Meillä ei ole tutkittua tietoa tästä asiasta, jonka nojalla me voitaisiin tehdä päätöksiä, mihin itse yleensä haluan päätökset pohjata.
Me ollaan aivan uuden edessä. Ja tänä päivänäkään me ei vielä voida sanoa, että tehtiinkö pandemian osalta kaikki oikein tai väärin. Me nähdään varmaan 10 vuosienkin päästä vasta vaikutukset sillä, että mitä vaikkapa sillä, että jouduttiin siinä nopeassa tahdissa äkkiä laittamaan vaikkapa koulut kiinni. Nyt katson jo, että se oli virheellinen teko siinä, mutta silti se ehkä piti juuri siinä hetkessä tehdä. Laajemmin piti olla signaali siitä, että nyt täytyy pitää etäisyyttä, nyt pitää taistella yhdessä tätä pandemiavihollista vastaan, mutta että kyllä voin sanoa, että silloin oli aika unettomia öitä ja voin ehkä puhua monen muunkin puolesta meistä hallituksesta. Vielä Annikalle tähän vastaus. Totta kai päättäjäkin on erehtyväinen ja erityisesti silloin, kun joutuu yhteensovittamaan näkemyksiä, niin lopputulos hyvin harvoin on täydellinen. Se on jotakin sen suuntaista. Mutta samalla nämä vuodet eduskunnassa ja nyt ministerinä on opettanut mua jollain tavalla myös rakastamaan päätöksen tekemistä. Et vielä vaikeampaa on tilanne, jossa asiat velloo, näkökulmat on niin kuin ristiriidassa keskenään. Et parasta, mitä päättäjä voi tehdä, on päätös. Ja se on kuitenkin, vaikka kaikki siitä eivät pidä, niin silloin aina tullaan jollekin askeleelle, josta mennään eteenpäin. Hyvä. Ja nyt me menemme eteenpäin. Me on tehty ensimmäinen arvokierros täällä ja olette nostaneet esille teille tärkeitä arvoja. Otetaan seuraava asia. Tänä päivänä monet toimijat ovat laatineet eduskuntavaalien alla oman yhteisönsä tai organisaationsa puolueiden hallitusohjelmatavoitteita ja pyrkivät varmaan lähestymään teitä kaikkien kanavien kautta näillä omilla tavoitteillaan. Niin myös kirkkokin on kirjannut, Evankelisluterilainen-kirkko, omat hallitusohjelmatavoitteensa. Koronaepidemia, sota Ukrainassa, ilmastokriisi, luontokato ja talouden tilan heikkeneminen ovat tuoneet meidät yhteiskuntana perimmäisten inhimillisten ja yhteiskunnallisten kysymysten äärelle. Ja niin kuin arkkipiispa ja me kirkossa tiedämme, usko hyvään huomiseen on ollut todella koetuksella, kun terveytemme, turvallisuutemme ja taloutemme perusteet ovat uhattuina. Arvomme ja valintamme joutuvat haastetuksi. Täällä kirkon puolella me ollaan ajateltu, että siis kirkon näkökulmasta, seuraavan vaalikauden tärkein tehtävä on vahvistaa ihmisten luottamusta ja tulevaisuuden uskoa. Suuntana pitää olla sosiaalisesti ja ekologisesti kestävä yhteiskunta, jossa me pidämme huolta jokaisesta apua tarvitsevasta ja kannamme vastuuta yhteisestä luomakunnasta. Ja sen takia, jotta yhteiskunta olisi oikeudenmukainen ja kaikilla ihmisillä pitää olla tasapuoliset mahdollisuudet koulutukseen, terveydenhuoltoon, tärkeimpiin julkisiin palveluihin. Mutta yhteiskunnan rahat eivät riitä kaikkeen. Yhtenä arviona on, että Suomi on velkaantunut eikä huoltosuhdekaan näytä hyvältä, eli meidän on kaikkien tehtävä jostain säästöjä. Ja nyt päästään siihen kipeään kohtaan ja haastavaankin, millä tavalla sinun ja puolueesi arvot vaikuttavat siihen, mistä olisit valmis karsimaan, mistä leikataan. Ja taas mennään eteenpäin niin, että sosiaalidemokraattien puoluevaltuuston puheenjohtaja kuntaministeri Sirpa Paatero aloittaa, ole hyvä. Kiitoksia. Joo, tämä on kinkkinen kysymys ja kaikkiin kysymyksiin, mihin itsekin olen vaalikoneessa vastannut, niin sanon, että pitää tehdä tulo- sekä menosopeutuksia. Eli ei pelkästään leikkaamalla, mutta ei pelkästään sitten myöskään niin kuin tuloja lisäämällä. Mutta tulojen lisääminen pitää aina sanoa, koska se, että meillä on tämä kasvu ja työllisyyden parantaminen, niin sillä me pystytään niin kuin tuottamaan lisää rahaa valtiolle, jolla näitä hyvinvointiyhteiskuntaa pidetään pystyssä ja niitä palveluita. Ne kipeät kohdat, mistä me ei olla leikkaamassa, on sosiaali- ja terveys- ja koulutuspuoli. Ne on ne sellaiset, mistä ihmiset aidosti tarvii ja toisaalta sosiaaliturva. Eli sitten se puoli, mistä on mahdollisuus, niin meidän listassa lukee yritystukijärjestelmää, jossa fossiilisia tuetaan esimerkiksi tälläkin hetkellä, tai sitten meidän näistä julkisista hankinnoista, jossa on nyt tällä hetkellä käytössä 45 miljardia euroa, tai me tiedetään nyt esimerkiksi julkisista tiloista voidaan säästää 500 miljoonaa. Hyvä, kiitos. Tämä riittää Sirpa Paatero ja otetaan vasemmiston opetusministeri Li Andersson. Joo, mä voin sanoa, että meidän arvomaailma vaikuttaa 100% meidän näkemyksiin siitä, että miten taloutta kannattaa sopeuttaa. Jos tehdään menosopeutusta, niin se iskee aina vääjäämättä kovemmin yhteiskunnan kaikkein haavoittuvimpiin ihmisiin. Hyvänä esimerkkinä esitykset asumistuen leikkauksista, mitä muutamat puolueet ovat esittäneet, joka tarkoittaisi keskimääräiselle asumistuen saajalle, esimerkiksi yksinhuoltajalle, yli 110 € vähemmän kuussa tukea kuin mitä tällä hetkellä.
Ja siksi meidän näkemyksemme on se, että sen sijaan, että leikataan sosiaaliturvasta, sosiaali- ja terveyspalveluista tai koulutuksesta, niin tulopuolta vahvistamalla on mahdollista myöskin osallistaa ne yhteiskunnan kaikkein varakkaimmat, puuttua verovälttelyyn, osallistaa myöskin yritykset nykyistä laajemmin talouden kuntoon laittamiseen. Kiitos Li Andersson. Perussuomalaiset puolueen varapuheenjohtaja kansanedustaja Sebastian Tynkkynen. Mistä leikataan? Se, mitä arkkipiispa tässä totesi johdantosanoissaan tähän kysymykseen, niin oli käytössä melkein sanatarkasti Sanna Marinin hallitusohjelman nimi. Ja mua surettaa kovasti se, että kirkko on laittamassa rahaa just toissijaisiin kohteisiin, sellaisiin, mihin me perussuomalaiset ei oltaisi valmiita. Muun muassa kirkko haluaisi lisätä humanitaarista maahanmuuttoa. Meidän mielestä auttaminen paikan päällä olisi tehokkaampaa, mutta kirkko myöskin omissa tavoitteissaan haluaa, että nostetaan tuo kehitysapumääräraha 0,7 tasolla. Se tarkoittaisi 600 miljoonaa euroa lisää joka ikinen vuosi vuoteen 2030 mennessä. Mä toivon, että kirkosta ei tulisi tämmöinen punavihreitä komppaava kirkko, vaan kirkko voisi olla kaikkien kirkko. Meillä on myöskin erilaisia puolueiden jäseniä, kirkon jäseniä, jotka kannattaa hyvin toissijaisia leikkauskohteita kuin mitä te. Kiitos Sebastian Tynkkynen ja sitten puheenjohtaja kokoomuksesta Petteri Orpo. Mistä vähennetään? Kaikkein parastahan on se, että me saadaan talous kasvamaan. Ihmisille töitä, se tuo hyvinvointia kotiin ja se tuo hyvinvointiyhteiskuntaan. Ja se, että meidän kaikkien tavoitteena, niin kuin myös kokoomuksen, on se, että meidän hieno hyvinvointiyhteiskunta Suomi säilyy sen hienot palvelut, sosiaaliturva, heikommista huolenpitäminen. Mutta se ei onnistu sillä, jos maa velkaantuu näin paljon, koska silloin viime kädessä heikommassa asemassa oleva kärsii viime kädessä, jos talous ei ole kunnossa. Siksi meidän täytyy sopeuttaa joka puolelta, kaikkea katsoa, että mikä ei ole niin välttämätöntä. Ja yksi asia sieltä nyt on se, että me halutaan tehdä työn vastaanottamisesta kannattavampaa kuin sosiaaliturvalla eläminen. Ja toinen tärkeä tieto, kokoomus ei ole esittänyt leikkauksia, ei koulutukseen, ei sosiaali- ja terveyspalveluihin. Kiitos Petteri Orpo. Annika Saarikko, valtiovarainministeri keskusta. No luulen, että me olemme kaikki siitä samaa mieltä, että voi kun tämä taloustilanne kohenisikin vain sillä, että tehdään enemmän työtä ja on enemmän yrittäjyyttä ja talous kasvaa. Se on tärkein, paras, mutta helpompi tie kuin siihen tosiasiaan ääneen vastaaminen, että meidän on sopeuduttava ikääntyväksi maaksi. Ja se tarkoittaa, että palveluiden tarve kasvaa, työvoimaa on vähemmän, sitä tarvitaan lisää ja me ollaan myös maa, johon syntyy lapsia vähemmän kuin 150 vuoteen. Tämä kaikki koettelee meidän käsitystä hyvinvointiyhteiskunnasta, jonka minä ainakin haluan turvata ja säilyttää. Kun tarkalleen kysyitte sitä, että miten oma arvopohja näkyy siinä, mistä sitten voidaan ottaa pois. Haluan korostaa oman puolueeni näkökulmana myös sitä, että riippumatta ihmisen kotiosoitteesta lähipalvelut ja yhdenvertainen kansalaisuus pitää olla turvattuna. Suomi on laaja maa, meillä on erilaisia todellisuuksia ja kaikki ei näytä samalta täältä Senaatintorin laidalta. Se on näkökulma, jota minä korostan, koko Suomen ja erilaisten elämän olosuhteiden huomioiminen. Kiitos Saarikko. Maria Ohisalo, vihreät ympäristö- ja ilmastoministeri. Me ollaan itse asiassa tehty vihreinä osana meidän vaaliohjelmaa sopeutussuunnitelma, joka lähtee itse asiassa niistä perusteista, joista on valtiovarainministeriökin puhunut, että me tarvitaan sekä niitä kasvutoimia, että veronkorotuksia, että menoleikkauksia. Ja tämä meidän esitys on 6 miljardin kokoinen, eli samankokoinen kuin kokoomuksella seuraavan vaalikauden osalta, mutta meidän arvovalinta on, että pienituloisimmilta ihmisiltä ei leikata, koulutuksesta ei leikata, ja sen sijaan tällä hetkellä ympäristöä tärvelevä ilmastonmuutosta edistävä toiminta, sen pitäisi maksaa enemmän. Terveydelle haitallisen toiminnan pitäisi maksaa enemmän. Ja se on arvovalinta, joka me ollaan esitetty hyvin tarkastikin, ja tämä 6 miljardia on avattu. Siitä iso osa koostuu näistä kasvutoimista, eli työllisyysasteen nostamisesta. Kiitos Maria Ohisalo, vasemmisto-opetusministeri. Li Andersson jatkaa. Ole hyvä. Joo, ehkä vielä kommenttina. Kokoomus on esittänyt leikkauksia sosiaali- ja terveyspalveluihin suoraan 1 miljardi kokoomuksen omassa talousohjelmassa, jonka lisäksi siellä on useita muitakin esityksiä, jotka siihen kohdistuisi. Ja ehkä vielä alleviivaan sitä, että kun puhutaan ihmisten luottamuksesta huomiseen, niin on erittäin iso arvovalinta se, sopeutetaanko tavalla, joka heikentää nimenomaan työttömien tai yksinhuoltajien, myöskin työssä käyvien suomalaisten luottamusta huomiseen, koska meillä on paljon ihmisiä tässä maassa, jotka käyvät töissä
saavat palkkaa, mutta siitä huolimatta eivät pysty selviämään vuokrasta ja omista menoistaan ja saavat sitten sosiaaliturvaa sen palkkatulon päälle. Ja meidän kysymys on nyt, mistä leikataan. Eli nyt vaan lyhyet puheenvuorot. Mennään vielä kierros loppuun. Tämä herättää selvästi tunteita. RKP:n varapuheenjohtaja Henrik Wikström, ole hyvä. Mistä leikataan? No ensin kun puhutaan meidän puolueen arvoista, niin silloin meillä keskiössä on koulutusasiat kuin myöskin työ ja yrittäjyys. Ja kun puhutaan leikkaamisesta, niin ehkä me nähdään se, että tärkeintä on nyt sitten se, että me saadaan sitä kasvua luotua. Ja tämä edellyttää sitä, että työn vastaanottamisesta pitää tehdä aina kannattavaa. Ja tämä varmaan tarkoittaa sitä, että meidän täytyy katsoa läpi esimerkiksi ansiosidonnaista työttömyysturvaa. Mutta ehkä näkökulma, mikä meillä ehkä puolueessa on se, että nyt kun lähdetään laatimaan tätä yhteistä hallitusohjelmaa, mitkä puolueet nyt siellä on, niin pitäisi käydä tämä syvällinen ja perusteellinen arvokeskustelu, koska meillä on hyvin haastavat vuodet edessä. Sitä me käymme. Ja kyllä täytyy katsoa tulevaisuuteen, mutta täytyy lähteä nimenomaan miettimään, että esimerkiksi meille puolueessa on hyvin tärkeää se, että me huolehditaan kaikista Suomessa, koulutus toimii, sote-palvelut on kunnossa, mutta meidän täytyy lähteä parantamaan vaikuttavuutta. Ja silloin täytyy laittaa tavoitteet. Tässä nousi jo esiin ansiosidonnainen työttömyysturva ja sen porrastaminen. Tämä selkeä. Kiitos Henrik Wikström. Ja vielä viimeisenä tällä kierroksella ja sitten muutama kommenttipuheenvuoro. Sari Essayah, kristillisdemokraatit puheenjohtaja, ole hyvä. Kiitos. Kristillisdemokraatit lähtee siitä, että on tärkeää säilyttää suomalaisessa yhteiskunnassa mahdollisuuksien tasa-arvo. Ja siksi tämä talouden sopeuttaminen on välttämätöntä, koska meillä on 3 miljardin korkokulut, jotka syövät sen hyvinvointiyhteiskunnan palveluiden pohjan. Ja siksi meidän on tehtävä jotakin. Ja täällä kollegat on hyvin tuonut esille, että tarvitaan kaikkia 3 keinoa. Meille poliitikolle mieluisinta on tietenkin se kasvun lisääminen, mutta tarvitsemme myöskin menosopeutusta ja meidän on myöskin korotettava joitakin veroja. Ja kristillisdemokraatit lähtee siitä, että esimerkiksi juuri tämmöisistä haittaveroista niin pystymme saamaan valtion kassaan lisää rahaa. Eli mikä on ihmisille haitallista? No esimerkiksi tupakka, alkoholi, terveysperusteiset verot. Niitä kautta voisimme kerätä lisää valtion kassaan rahaa. Ja mielellään emme lähde leikkaamaan esimerkiksi lapsilta ja nuorilta, koska he ovat meidän tulevaisuutemme ja silloin pitää tarkasti katsoa ne leikkauskohteet. Myöskin ennaltaehkäisystä on usein hyvin lyhytnäköistä leikata, koska useimmiten se tulee sitten todella kalliiksi myöhäisemmässä vaiheessa. Kiitos Sari Essayah. Otetaan yksi lyhyt kommentti ja sitten mennään arkkipiispan kanssa eteenpäin. Eli Orpo, ole hyvä. Kiitos. Minulla on ajatus se, että kun valtion tulot on 72 miljardia, että miten jos saataisiin riittämään ja siitä tullaan siihen esimerkiksi tähän soteen miljardiin, mistä on sanottu, koska ne sote-menot kasvaa 7 miljardilla vuosikymmenen loppuun, jos mennään vaan niin kuin nykymallilla, niin me ollaan esitetty, että me tehostetaan, parannetaan niitä toimintoja, otetaan uusia hoitomuotoja, paremmat hoitoketjut ja niin edelleen, niin ja tehdään sillä parhaalla tavalla, mitä löytyy maasta, niin me pystytään sillä säästämään jopa miljardi. Eli se, että sanotaan, että me ollaan leikkaamassa, se ei pidä paikkaansa, vaan tehdään paremmin, jotta saadaan rahat riittämään. Ja tämä on viisaus koko niiden julkisten verovarojen käyttöön. Tehdään paremmin sillä rahalla, mitä meillä on. Nyt me mennään eteenpäin, koska tämä keskustelu varmasti voisi täyttää vaikka kuinka monen arvokeskustelupaneelin ajan, mutta Tapio, ole hyvä. Kaikki kannattavat oikeudenmukaista yhteiskuntaa, mutta poliittiset erot näkyvät lähinnä näkemyksissä siinä, kenen pitäisi kantaa suurin vastuu ihmisten hyvinvoinnista ja miten ongelmat ratkaistaan. Osa kokee, että velkaantuminen voidaan hoitaa talouskasvulla, kuten tässäkin keskustelussa on tullut ilmi. Toiset puolestaan näkevät, että ongelmat ratkeavat leikkaamalla julkisen talouden menoja. Onko Suomella yhä varaa huolehtia vähäosaisista vai jääkö asia yhä enemmän kirkon ja kolmannen sektorin toimijoiden vastuulle? Nyt annetaan puheenvuoroja pyytämisjärjestyksessä, suinkin vaan ehdin nähdä sen. Onpa selvintä, että mennään järjestö. Li Andersson aloittaa. Suomalaisella yhteiskunnalla on varaa huolehtia vähäosaisista, mutta kyllä se riippuu myöskin siitä, minkälaisia poliittisia ratkaisuja tehdään, viitaten tähän äskeiseen kierrokseen. Mun huoli on siis se, että suomalainen hyvinvointivaltio on siis monella tapaa hyvin menestyksekäs. Ja me ollaan luotu yhteiskunta, joka on kannatellut hyvin laajaa joukkoa, niin kuin meillä on iso osa, valtaosa väestöstä, myöskin lapsista ja nuorista voi hyvin. Mun pelko tällä hetkellä on se, että meidän hyvinvointivaltio itse asiassa ei kannattele tällä hetkellä heitä, joita varten se kaikkein eniten tarvitsee. Me ollaan nuorten huumekuolemissa Euroopan kärkeä. Me ollaan epäonnistuttu tämän ylisukupolvisen lapsiperheköyhyyden katkaisemisessa.
Ne ihmiset, jotka on kaikkein eniten sekä meidän hoivapalveluiden tarpeessa että sosiaaliturvan tarpeessa, myöskin kaikkein eniten niin kuin tippuu näiden turvaverkkojen välistä. Ja nämä ongelmat ei korjata sillä, että me heikennetään sosiaaliturvaa tai heikennetään sosiaali- ja terveydenhuollon rahoitusta, vaan se vaatii niin kuin erittäin määrätietoista työtä näiden niin kuin rakenteiden korjaamiseksi juuri niille, jotka kaikkein eniten sitä hyvinvointivaltiota tarvitsee. Tällä hetkellä kirkko niin kuin paikkaa yhteiskunnan epäonnistumisia juuri tämän kohdejoukon auttamisessa. Se on erittäin hienoa, mutta sen ei kuuluisi olla niin. Sitten Sirpa Paatero. Meillä ei ole muuta vaihtoehtoa. Se on ainut oikea tie, että me pidetään kaikista ihmistä huolta. Koska suomalainen yhteiskunta, tämä niin kuin varsin pieni kansakunta, pärjää vaan sillä, jotta kaikki on tässä mukana, tässä yhteiskunnassa. Se on niin kuin meidän lähtökohta. Ei ole tämmöistä eriytymistä ja jakamista hyviin ja huonoihin ihmisiin. Semmoista ei pidä tehdä, eikä semmoista saa tehdä. Tämä on niin kuin lähtökohta. Siihen tarvitaan sitten tietenkin tämmöistä yhteiskunnallista progressiivista verotusta, että kaikki ne, joilla on enemmän, niin pystyy osallistumaan enemmän, ja ne, joilla on vähemmän, niin sitten antaa pienemmän panoksen, mutta kaikki pidetään tässä mukana. Se ei poissulje sitä ajatusta, etteikö meillä olisi erittäin hienoa meidän kirkot, meidän järjestötoiminnat, meidän yhteiskunnallinen osallistuminen, mikä tukee ihmisiä omalla tavallaan. Mutta tämä yhteiskunnallinen pohja, että kaikki saa sen niin koulutuksen kuin sosiaaliturvan ynnä muuta, niin pitää olla yhteiskunnan järjestyksessä. Maria Ohisalo. Kyllä hyvinvointivaltion menestystarina on ollut se, että kenestä tahansa voi tulla mitä tahansa tässä yhteiskunnassa. Ja mä komppaan Li Anderssonia tässä, että tällä hetkellä niin ei ole. Se lupaus siitä, että kuka tahansa voi vaikka kouluttautua niin pitkälle kuin haluaa, niin valitettavasti meidän kouluissa ihmisiä siirtyy seuraavalle asteelle puutteellisella lukukirjoitustaidolla. Opettajilla ei ole aikaa opettaa. Pitää palata perusasioiden äärelle. Koulutus on se keino, joka nostaa ihmisiä köyhyydestä, kurjuudesta, paitsi meillä Suomessa, myös maailmanlaajuisesti. Ja sen takia haluan myös pitää kiinni siitä, että me kannetaan myös laajempaa globaalia vastuutamme. Hyvinvoivana valtiona meillä on siihen mahdollisuuksia. Ajattelen itse niin, että tulevaisuudessakin niiden, joilla on enemmän, on mahdollista kantaa enemmän vastuuta. Mutta vielä vahvemmin sitä vastuuta pitäisi laittaa sinne, että kun tätä yhteistä ympäristöä ja luomakuntaa tärvellään, niin siitä pitää maksaa hintaa. Ja sillä hinnalla me voidaan siihen hyvinvointivaltio- ja koulutukseen taas panostaa. Annika Saarikko. Suomalaiset on fiksua väkeä ja suomalaiset myös ansaitsee tietää, kuinka vaikea se talouden tilanne Suomessa on. Me elämme velaksi ja se on sitä vastoin tulevan sukupolven oikeuksia toteutuvaa politiikkaa. Se kaikki on lainassa lapsilta. Ja se hyvinvointivaltio, joka me ollaan perustettu, joka on maailman hienoimpia, se on perustunut toisenlaiselle väestön huoltosuhteelle. Ja siksi me tarvitaan tänne myös lisää ihmisiä työhön. Se on vain tosiasia. Ja siksi mä myös edustan ajattelua, jossa meillä ei ole nyt varaa miljardi veronkevennyksiä yhteiskunnan hyväosaisimmille, koska haluan pitää kiinni siitä yhteiskunnan perusajatuksesta, hyvinvointilupauksesta, jossa heikommasta pidetään huolta. Ja jos ajattelen sitä niin kuin edessä olevaa tehtävää, pitää kiinni hyvinvointilupauksesta ja yhteiset vähenevät eurot, ei tästä helppoa tule. Eikä kukaan sellaista ole varmasti luvannutkaan. Mutta tämän vuoksi suhtaudun kriittisesti kokoomuksen esityksiin niin kuin isoista veronkevennyksistä. Ja sen vuoksi pidän kiinni siitä, että suomalaisten pitää tietää jo ennen vaaleja, miten vaikea tilanne esimerkiksi meillä on edessä, kun velan korot kasvavat myös valtio-osalta. Henrik Wikström. Kyllä mä uskon, että me kaikki poliitikot halutaan sanoa, että nyt pidetään kiinni kaikki mukana yhteiskunnassa ja sehän on se tärkeä perusarvo, mutta kyllä meillä on haastavat ajat edessä ja niistä täytyy myöskin sitten kaikille suomalaisille kertoa. Ja itse ehkä lähden myöskin siitä, että se on tosi hienoa työtä, mitä kirkko ja kolmas sektori tekee, mutta kyllä myöskin yhteiskunnan pitää ottaa tiukempi vastuu, mutta samalla myöskin meidän täytyy huolehtia siitä, että kaikki ihmiset ymmärtää, että on arvokasta käydä töissä, työtä kannattaa sitä pitää kunnioittaa
kunnioittaa, yrittäjyyttä pitää kunnioittaa, ja tässä me tullaan ehkä myöskin tähän keskusteluun tietenkin verotuksesta. Me toivotaan tietenkin, että pitkällä tähtäimellä päästään siihen, että työn tekeminen on aina kannattavaa. Ja tässä kun me lähdetään keskustelemaan vaikkapa sosiaaliturvauudistuksesta, joka on nimenomaan tässä keskiössä, kun puhutaan turvaverkoista, niin meidän täytyy luoda sellainen järjestelmä, että se kannustaa yrittäjyyteen, työn tekemiseen, mutta samaan aikaan me voidaan huolehtia siitä, että kaikki ne, jotka on heikommassa asemassa, pysyvät mukana yhteiskunnassa. Sari Essayah. Niin kristillisdemokraattisessa ajattelussa sosiaalisessa markkinataloudessa, niin siinä todellakin työ ja yrittäminen muodostaa sen terveen talouden pohjan, mutta siinä myös pidetään heikommista huolta. Ja ehkä toisin kuin puolueessa vasemmalla, niin ajatellaan niin, että siihen hyvinvointiyhteiskuntaan siihen kuuluu yhtä lailla se yhteiskunta, julkinen puoli, mutta myöskin sitten kirkko ja kolmas sektori. Ja nähdään hyvin arvokkaana kaikki se työ, mitä tehdään yhdessä. Jos ajatellaan vaikka diakoniatyötä, niin tokihan me voitaisiin ajatella, että no laitetaan se toimeentulotuki sinne ihmisen tilille. Mutta me tarvitsemme sen diakoniatyön, sen ruoka-aputyön, jossa ihminen kohdataan, käydään keskustelua hänen kanssaan, kysytään mitä sulle kuuluu. Et siitähän se muodostuu se lähimmäisyys ja hyvä yhteiskunta ja siinä mielessä näemme, että tämä kokonaisuus on se, mistä pitää pitää kiinni. Petteri Orpo. Mä törmäsin sellaiseen lyhyen videopätkään Jari Sarasvuosta, joka sanoi, että meidän pitäisi ottaa Suomessa nyt sellainen asenne, että jos meillä on täällä ongelma, kuten vaikka nuorten syrjäytyminen tai vanhusten yksinäisyys, niin pistetään ne porukalla kuntoon. Ja nyt me ollaan niin kuin siinä tilanteessa, että me tarvitaan kaikki. Meillä on niin vaikeat ajat edessä. Totta kai me tarvitaan hyvät palvelut, mutta me tarvitaan kolmas sektori ja kirkko on siinä aivan oleellisessa osassa nimenomaan auttamassa yksinäisiä, heikommassa asemassa olevia, tuomassa tulevaisuuden uskoa. Mutta sitten tämä julkinen puoli, niin se nyt vaan on niin. Minä haluan, että tässä maassa pidetään kiinni siitä, mitä me ollaan oltu rakentaa 100 vuotta, että jokaisesta pidetään huolta. Mutta se ei onnistu, jos me päästään talousrapakuntoon. Ei talous ole mulle itseisarvo, vaan se on väline siihen, että me pystytään huolehtimaan näistä meidän palveluista. Meillä ei ole mitään muuta tavoitetta. Ja siinä me halutaan se, että jokainen työikäinen ja työkykyinen ihminen olisi töissä. Ja se, että jokainen osallistuu omalla panoksellaan hyvinvointiyhteiskunnan ylläpitämiseen. Sitten vielä Sebastian Tynkkynen. Hyvä Annika Saarikko, suomalaiset ansaitsevat kuulla myös sen, että Suomeen tällä hetkellä pääsee jo korkeaosaamisen työperäiset maahanmuuttajat, ja sitä me kaikki puolueet halutaan. Suomeen pääsee myöskin koko laajalta EU-alueelta vapaasti tänne töihin, niin korkeat osaajat kuin sitten taas matalapalkkaisille aloille. Se, mitä muut puolueet todellisuudessa ajaa, on se, että EU-maiden ulkopuolelta tulisi matalapalkka-aloille töihin ihmisiä Suomeen. Ja tutkimusten valossa me nähdään, että moni heistä muutaman vuoden sisään jää sosiaaliturvan varaan. Ja se meidän yhteinen potti, mistä kustannetaan meidän kaikkien palvelut, niin sitä syödään koko ajan, mitä enemmän tänne otetaan ihmisiä, jotka jää sosiaaliturvan varaan. Ja sen lisäksi tähän yhtälöön laittaa vielä se, että valitettavasti kaikki muut puolueet haluaa sitä, että tähän tehottomaan kehitysapuun pumpataan vielä enemmän rahaa. Kiitos, niin kiitos meillä Tynkkynen. loppuu rahat. Me päästään tästä hyvällä aasinsillalla. En anna teille nyt jatkopuheenvuoroa, koska jatkamme tätä samaa keskustelua sillä, että vähän siirrämme katseemme kauemmaksi ja keskustelemme yhteisestä maailmasta ja tämän maapallon muista asukkaista, eli tästä globaalista vastuusta. Maailmassa kuolee yhä ihmisiä sairauksiin, jotka voitaisiin parantaa nälkään, vaikka ruoka ei ole loppunut. Meidän tuntuu olevan vaikea pitää kiinni siitä ihan reilusta ja kohtuullisesta panoksesta, joka on joskus tullut luvattua muun muassa kehitysyhteistyöhön. Mikä siinä pikkulasten rokottamisessa, tyttöjen saamisessa kouluun tai maatalouden tuottavuuden kasvattamisessa on sellaista teidän mielestänne, että sitä omaa jo kertaalleen luvattua, voisiko sanoa taksvärkkiä, pitää koko ajan pihdata? Eli muutama kommentti nyt tähän. Kuka haluaa ottaa tämän globaalin vastuun näkökulmasta? Mitä meidän tulisi tehdä ja millä tavalla kantaa vastuuta? Me otetaan nyt ensimmäisenä Ohisalo ja sitten Essayah. On ristiriitasta, kun perussuomalaiset sanoo, että kyllä me haluamme auttaa siellä paikan päällä. No sitten kun keskustellaan aidosti niistä kehitysyhteistyön määrärahoista, näistä konkreettisista avun keinoista, oli se sitten pikkulasten rokottamisesta lähtien, niin se ei kelpaa. Tänne ei saisi tulla. Perussuomalaisten puheenjohtajan mukaan edes opiskelijoita ei mielellään tänne otettaisi lisää, kansainvälisiä sellaisia.
Siinä, missä Suomi ikääntyy, me tarvitaan lisää työntekijöitä tänne. Mutta kuten aiemmin sanoin, meillä on kuitenkin hyvinvointivaltiona mahdollisuus kantaa myös globaalia vastuutamme. Ilmastokriisi, luontokato tulee olemaan tulevaisuudessa entistä suurempia ajureita siihen, että ihmiset joutuvat jättämään ympäri maailmaa oman kotinsa, kun viljelyolosuhteet heikkenevät, kalakannat häviävät. Puhutaan ilmastopakolaisuudesta. Kyllä, ilmastopakolaisuus ja varmaan luontokato itsessään tulee myös ajamaan ihmisiä liikkeelle. Meidän täytyy olla solidaarisempia ja valmiita siihen, että emme me elä minään saarena täällä Suomessa yksin. Hyvä, kiitos. Kiitos Ohisalo. Otetaan vielä Essayah. No kyllähän on ihan lähimmäisyyden perusajatus, että toista ihmistä autetaan taustasta riippumatta ja katson, että tietenkin kehitysapuakin voidaan tarkastella kriittisesti. Siellä on varmasti sellaisia asioita, joista voidaan miettiä, että onko rahat käytetty järkevästi. Esimerkiksi itse olen kriittinen näihin suoriin budjettitukiin toisten valtioiden budjetteihin, mutta katson, että on tärkeää esimerkiksi kansalaisjärjestöjen työtä tukea. Kansalaisjärjestöt tekevät aivan loistavaa työtä, ruohonjuuritason työtä, jossa monesti muun muassa kristillisestä taustasta tulevat yhteisöt niin pyrkivät muodostamaan sinne vastinparin paikallisesta kansalaisyhteiskunnasta. Sitä kautta tuetaan myöskin sitä kansalaisyhteiskunnan kehittymistä, demokratiakehitystä näissä maissa. Lapset, nuoret, naiset, siellä on valtavan paljon niitä ryhmiä, jotka ilman tämän tyyppistä kehitysapua niin eivät pääsisi omassa yhteiskunnassaan eteenpäin. Ja siksi pidän tärkeänä, että me niin kuin puolueena mietimme niitä tapoja, että millä tavalla yli vaalikautisesti voitaisiin lähteä tavoittelemaan sitä 0,7%. Se on selvää, että ymmärrän, että nyt tämä hetkinen tilanne on sellainen, että sitä ei pystytä varmasti kerralla nostamaan, mutta se pitää olla kuitenkin pitkän aikavälin tavoitteena. Kiitos Essayah. Otetaan vielä viimeinen kommentti tähän kokonaisuuteen. Saarikko. Kyllä minun täytyy sanoa, että tässä niin kuin ihmiskuvat myös erottuvat. Että se työ, mitä kirkko tekee, niin se perustuu lähimmäisen rakkauteen ja käsitykseen jakamattomasta ihmisarvosta. Ja minusta on hyvin hämmentävää kuulla, että sitä nimitetään täällä punavihreäksi kirkoksi sen takia. Se on myös arvo, jonka suomalaiset ovat tähän asti ainakin laajasti jakaneet. Käsitys lähimmäisen rakkaudesta ja ihmisarvosta. Se ei silti poista sitä tosiasiaa, että on faktaa, että kaikessa kehitysyhteistyössä ei ole onnistuttu. Rahoja on käytetty väärin ja sellaiset väärinkäytökset pitää kitkeä. Mutta sellainen maailmankuva, mitä tässäkin keskustelussa perussuomalaisilta tarjotaan, jossa ikään kuin ihmisyyden arvo ei olisi täysin jakamaton, en pidä siitä, enkä myöskään tapaa, jolla sen vuoksi niin kuin kirkkoa tässä keskustelussa leimataan. Se on kirkko, jonka jäsen itsekin olen ja pidän siitä työstä ja arvostan sitä työtä, jota tehdään myös muiden maiden kansalaisten hyväksi. Muistutan myös siitä, että meille on tullut 50 000 ihmistä Ukrainasta, sodasta, jota käydään lähialueillamme, häikäilemätöntä, hirveää sotaa. Ja näiden ihmisten auttaminen, siinä meitä mitataan. Miten tulevina vuosina Suomi ottaa heidät osaksi yhteiskuntaa? Miten pienet kotikunnat, yhteisöt, kaupungit ottavat nämä ihmiset ja suomalainen työelämä osakseen? Se on meidän ensimmäinen tärkeä mittarimme siitä lähimmäisen rakkauden työstä, joka tulee nyt hyvin lähelle meitä. Kiitos Saarikko. Tapio. Ja me jatkamme ihan sama asia itse asiassa. Kohta saatte jatkaa puheenvuoroja. Kirkko on toimijana globaali. Siis kirkon intressi ei ole pelkästään maamme rajojen sisäpuolella, vaan kirkolla intressinä on koko maailmanlaaja yhteisö. Näemme jokaisen ihmisen olevan yhtä arvokas. Korostamme vastuuta pitää huolta heistä, jotka ovat monin tavoin meitä suomalaisia huonommassa asemassa elinolojen ja elämisen mahdollisuuksien suhteen. Suomen perustuslain 1. pykälän mukaan Suomi osallistuu kansainväliseen yhteistyöhön rauhan ja ihmisoikeuksien turvaamiseksi. Mitkä näet keskeisimmiksi keinoiksi tämän perustuslaillisen velvollisuuden toteuttamiseksi? Suomihan on tukenut vahvasti Ukrainaa. Eli miten vahvistaisit Suomen roolia nyt, kun sota riehuu Euroopassa ja ihmisoikeuksien tila heikkenee? Miten näet Suomen roolin laajemmassa kansainvälisessä yhteistyössä? Nyt mennään sillä tavalla, että Tynkkynen pyysi jo aikaisemmin puheenvuoron, niin Sebastian, ole hyvä. 2 kertaa, kun perussuomalaiset mainittiin, olisin toivonut, että olisin sanonut edelliseen. Siitä on pakko jatkaa. Perussuomalaisille ihmisarvo on jakamaton. Ja tässä kollega valitettavasti puhuu muunneltua totuutta. Mitä tulee ukrainalaisten pakolaisten auttamiseen, me hyvin selkeästi, Annika Saarikko, moneen kertaan eri tenteissä ollaan sanottu, että se meille käy ja kaikki ukrainalaiset pakolaiset on Suomeen tervetulleet. Tässä ei ole mitään epäselvää. Mutta se, että me pumpataan globaalisti
hajautetusti vaikka minne, siis yli 10 maahan kehitysapua tehottomasti ja korruptoituneita hallintoja ruokkien, niin se ei vaan meille käy, koska se ei ole edistämässä sitä parempaa maailmaa. Silloin kun me autetaan, niin meidän pitää katsoa, että tehdään oikealla tavalla, ja me kannatetaan sitä, että annetaan humanitaarista kriisiapua, johon kuuluu suoja, ruoka, myöskin se medikaalinen tuki, mikä liittyy tähän hyvin puolueelliseen kysymykseen, mikä tässä aikaisemmin esitettiin. Hyvä. Kaikki saavat puheenvuoron. Seuraavana Petteri Orpo ja sitten Li Andersson. Mä vähän hypin nyt teidän kesken tästä. Kiitos. Kyllä meillä pitää olla varaa auttaa. Jos me katsotaan globaalisti, me ollaan superrikkaita verrattuna maailman köyhiin valtioihin, ja vaikka me nyt onkin alijäämää, niin meidän pitää siinäkin tilanteessa pystyä auttamaan. Tätä pitää katsoa niin kuin pidemmällä jaksolla. Mulla on ystäviä lähipiirissäni, jotka tekee kirkon merkeissä lähetystyötä, kehitysyhteistyötä, ja se on niin arvokasta toimintaa. Se on ruohonjuuritoimintaa, mutta se on myöskin niiden yhteiskuntien kehittämistä, ja mä todella näen sen arvon, mitä siinä saadaan aikaan. Mutta se, mitä Suomi voi tehdä, niin on se, että mehän ollaan maailmalla todella arvostettu. Me ollaan YK:n vakaa kuunneltu jäsen, me ollaan Euroopan unionissa, me ollaan eri järjestöissä maailmalla, toimitaan niissä, käytetään sitä sanavaltaa, mikä meillä siellä on. Ja me tarvitse edes keksiä mitään pyörää, ollaan ylpeitä siitä, toimitaan siellä, autetaan, luodaan puitteita köyhimmille maille onnistua, sitä kestävää kasvun pohjaa sinne. Sitten Li Andersson. Kiitos. Mä en näe, että tämä humanitaarinen kriisiapu millään tavalla voisi olla vaihtoehto kehitysyhteistyölle. Siis ne, jotka ovat vierailleet pakolaisleireillä esimerkiksi, niin tietää, että se ei ole mikään paikka perheille tai lapsille niin kuin rakentaa omaa arkeaan ja tulevaisuuttaan, vaan kehitysyhteistyötä tarvitaan totta kai myöskin niiden konfliktien ja kriisien ennaltaehkäisemiseksi, koska me tiedetään, että maissa, joissa on paljon köyhyyttä, on vähän koulutusta, luonnonvaroista on puutetta tai on riitaa, niin se myöskin niin kuin luo otollista maaperää niille konflikteille, ja siinä kohtaa sitten tarvitaan sitä humanitaarista kriisiapua. Mitä muuta Suomi voi tehdä? Mä näen äärimmäisen tärkeänä, että Suomi on hyvin vahva toimija tässä kansainvälisessä ilmastotyössä ja ympäristötyössä. Niin kuin tässä todettiin, niin se on tällä hetkellä. Vierailin esimerkiksi itse syksyllä Mosambikissa, joka on yksi niistä valtioista, joissa tällä hetkellä näkyy jo ilmastonmuutoksen seuraukset äärimmäisinä sääilmiöinä, myrskyinä, jotka siellä tuhoaa niin kuin paikallista infrastruktuuria ja kouluja. Sen lisäksi on myöskin syytä painottaa sitä, että kyllähän monet kehitysyhteistyötä vastaanottavat maat myöskin haluaa irti tavallaan siitä riippuvuudesta. Ja mä näen, että Suomella voisi olla roolia myöskin siinä, että voidaan vahvistaa esimerkiksi verohallintoa eri maissa ja olla mukana niin kuin ajamassa sellaisia globaaliin vastuuseen perustuvia ratkaisuja, joissa myöskin niin kuin lisätään suuryritysten veronmaksua näihin omiin maihin, jotta ne myöskin saa sitä omaa tulonlähdettä, jolla ne pystyy sitten niin kuin omia yhteiskuntapalveluita lähteä rakentamaan. Sitten seuraavana Maria Ohisalo. Ehkä jätän kuulijan pohdittavaksi sen, että voiko yhdessä lauseessa sanoa tukevansa, että ihmisarvo on niin kuin jakamaton ja jokainen ihminen on yhtä arvokas, jos seuraavassa virkkeessä kuitenkin sanoo, että tietynlaiset turvapaikanhakijat ovat tervetulleita meille, mutta tietynlaiset eivät ole. Tässä on jo ensimmäinen valtava ristiriita. Mutta mitä Suomen pitää tehdä maailmalla? Ehdottomasti kantavia perusteita, periaatteita meillä on ollut se, että naisten ja tyttöjen koulutukseen, seksuaalin lisääntymisterveyden vahvistamiseen, näihin kysymyksiin kun panostetaan, niin itse asiassa panostetaan kokonaisiin yhteiskuntiin, ja tällä tiellä meidän kannattaa jatkaa tulevaisuudessakin. Henrik Wikström. Kiitos. Tässä ehkä näen, että Suomi voisi ehkä panostaa omalla tavallaan vieläkin enemmän, koska meillä on vahva niin kuin perusta ja historia myöskin rauhan välittäjänä, mutta varsinkin myöskin koulutuksen lähettiläänä, joten sitä kannattaa edelleenkin jatkaa. Mutta tässä ehkä on tullut nyt monta kommenttia ja puheenvuoroja ja mietin myös tätä kehitysapua, mistä puhutaan, niin on hyvä myöskin kertoa nyt kaikille suomalaisille se, että se on yksi osa, mutta vaikkapa sitä lähdetään vähentämään, niin se ei saisi meidän niin kuin taloutta tasapainoa, vaan päinvastoin se voi nimenomaan tuottaa meille pitkällä tähtäimellä enemmän kustannuksia. Sen haluan sanoa tästä niin kuin Ukrainan tilanteesta, että itse näen, että meidän Suomen täytyy olla hyvin aktiivinen myöskin sitten siinä jälleenrakentamistyössä, mikä toivottavasti kohta voitaisiin aloittaa, ja siinä voitaisiin myöskin toimia esimerkkinä muille maille. Ja loppuun mainitsen sen, että kun puhutaan kehitysyhteistyöstä ja vaikuttavasta sellaisesta, niin voisi olla ihan paikallaan tehdä myöskin enemmän pohjoismaista yhteistyötä, jotta tästä tuesta saadaan vieläkin vaikuttavampaa. Annika Saarikko. Kirkko ulkomaanapu ja sen eri osaset on
luotettavia ja hyviä kumppaneita valtiolle tämän kehitysyhteistyön käytännön toteuttamiseen. Kirkon ulkomaanapu ja Suomen lähetysseura ovat näitä isoja. Nämä juuri isoimpina toimijoina niin kuin lähetystyön ja kehitysyhteistyön rajapinnassa on sellaista työtä, johon valtio voi niin kuin hyvillä mielin sen kehitysyhteistyöpanoksensa käytännössä antaa. Tämä niin kuin käytännön huomiona siitä, mitä se työ sitten pitäisi olla. Ei vain puhetta siitä, kuinka monta euroa, vaan miten ja millä tavoin vaikuttavasti niitä euroja voidaan käyttää. Sitten tämä sitoumus, johon viittasit Manna kysymyksessä, 0,7 bruttokansantuotteesta, se osuus. Silloin ratkaisevaa tietenkin myös on se, että mikä on tämän oman maamme bruttokansantuote. Jos täällä on enemmän yrittäjyyttä ja työtä ja talous hyvällä mallilla, silloin meillä on tietysti myös se kokonaisvastuu kasvaa suuremmaksi ja mahdollisuus toimia. Tuo tavoite on toistaiseksi Suomelle 0,7 vielä kaukana, eikä voi luvata, että me sitä nopeasti täytämme, mutta periaate siitä, mistä Petteri puhui hyvin, että miten hyväosaisia me olemme niin kuin vauraampia ja hyvinvointivaltiomme on niin kuin monella tavalla laajempi kuin koskaan ennen. Silloin pitää olla kykyä sivistysvaltiona katsoa myös tämän maan rajojen ulkopuolelle. Sari Essayah. Joo, Annika nostit hyvin esille tuon, että Suomihan on kerran saavuttanut tuon 0,7 ja silloin itse asiassa kristillisdemokraatit olivat hallitusvastuussa ja vielä kehitysyhteistyöministerin salkussa kiinni. Mutta se johtui myös siitä, että silloin valitettavasti Suomen talous sukelsi aika kovaa. Ja on ymmärrettävää, että menimme sinne pelastamaan Suomen taloutta ja tiedämme, että aina kun on kovat ajat, niin kristillisdemokraattia tarvitaan hallituksessa. Mutta joka tapauksessa niin hyvä huomioida se, että tietenkin kehitysyhteistyössä niin Suomella on sellaista osaamista. Esimerkiksi juuri täällä mainittu koulutus, rauhanrakentaminen on sen tyyppisiä asioita, naisten tyttöjen koulutuksen edistäminen. Sitten mä katson tosi tärkeänä sen, että meillä esimerkiksi Liin esille nostama hyvän hallinnon periaatteiden edistäminen. Tässä Suomella on osaamista. Ja näissä asioissa, missä me olemme vahvoja, muun muassa myöskin sitten metsäpolitiikka, eli me pystymme eroosion pysäyttämään, me pystymme kertomaan paljon siitä, että millä tavalla metsittämisellä saadaan hyviä asioita aikaiseksi. Meillä on tämän tyyppisiä osaamisalueita. Ja siksi uskon, että niin kuin meillä on sitä laadullista annettavaa vielä niin kuin todella paljon enemmän. Ja se yhteistyö, mitä tehdään Pohjoismaissa ja EU-tasolla, niin on tärkeää. Mutta toivon, että niin kuin oltaisiin tässä kehitysyhteistyökeskustelussa sillä tavalla johdonmukaisia, että kun puhutaan kehitysyhteistyöstä ja sitten puhutaan Ukrainan jälleenrakentamisesta, niin ne on kuulkaa niitä kehitysyhteistyövaroja, mitä sinne Ukrainan jälleenrakentamiseen laitetaan. Että ei niitä kouluja rakenneta sieltä meidän opetusministeriön budjettimomentilta. Eli jos me niin kuin haluamme auttaa, niin kyllä me silloin niin kuin myöskin sitä kehitysapua tarvitsemme muun muassa Ukrainan auttamiseen. Että on tärkeää olla johdonmukainen. Nyt annetaan puheenvuoro vielä Sirpa Paaterolle. Kiitoksia. Joo, tähän isoon kysymykseen on monipuolisia vastauksia, mutta kyllä mä näen, että Suomen yksi vahvuus on ollut se, että me ollaan mukana kansainvälisissä järjestöissä. Niin YK:ssa kuin muissakin, että niiden kautta, että Suomen ei ole mitenkään mahdollista tai järkevää olla kaikkialla maailmassa yksin, vaan osana tätä isompaa maailmaa. Ja siinä kohtaa nyt tietysti tässä viimeisimmässä kriisissä Euroopan unioni on osoittanut vahvuutensa ja toivottavasti myöskin tulevaisuudessa. Ja kyllä pandemian aikana, niin kuin tässä Venäjän hyökkäyksessä Ukrainaan, niin Euroopan unioni on ollut se meidän toimija. Mä haastan meitä kaikkia siinä, että jos me saatiin nyt TKI 4% niin kuin tähän tavoitteeseen tämmöinen askellus, niin miksi me saataisiin tähän 0,7 samalla tavalla sovitusti tehtyä, millä aikataululla me pystytään siihen pääsemään. Koska tämä on mun mielestä yksi tämmöinen konkreettinen, mitä voitaisiin tehdä seuraavassa hallitusohjelmaneuvottelussa. Pieni pätkä myöskin itse olin kehitysministerinä ja näitä arvioita siitä, että kuinka hyvin suomalaisen kehitysyhteistyön rahat aidosti toteuttaa niitä tavoitteita, niin on kyllä aika mallimaa monessa yhteydessä, niin koulutusten, tyttöjen tasa-arvon osalta, kaikkien osalta, että aina on joitakin ja aina on parannettavaa, mutta hyvän hallinnon rakentaminen, korruption vähäisyys ynnä muuta on meidän ja vahvuus. Sitten mennään eteenpäin. Manna, ole hyvä. Kyllä me siirrytään vähän toisenlaiseen kokonaisuuteen ja toivottavasti tästäkin teillä on yhtä napakoita vastauksia. Eli tämän vuoden 2023 alussa tulee kuluneeksi 100 vuotta uskonnonvapauslain voimaan astumisesta. Uskonnonvapauden taannut laki teki Suomesta aikanaan kansainvälisen edelläkävijän. Oman uskonnon tunnustaminen, harjoittaminen, ilmaiseminen ja uskonnolliseen yhdyskuntaan kuuluminen ovat perustuslain takaamia perusoikeuksia. Sen me tiedämme. Uskonnolla on oltava vapaus näkyä ja olla läsnä julkisessa tilassa.
Uskonnon ja omantunnon vapauden toteutumiseen on kiinnitettävä entistä enemmän huomiota suomalaisen yhteiskunnan uskonnollisuuden ja hengellisyyden muutosten myötä. Ja uskontohan on ihmiselle pyhää, mutta sananvapauskin on korotettu lähes pyhän asemaan, provosoin tietoisesti. Missä teidän mielestänne kulkee vakaumusten kunnioittamisen ja sananvapauden raja, jos ajatellaan vielä, että Ruotsissa esimerkiksi nähtiin kuukausi sitten Koranin polttamisesta seurannut vaikutus turvallisuuspoliittiseen keskusteluun. Eli vielä kysyisin teiltä kaikilta, että kuinka pitkälle saa mennä uskonnon arvostelussa tai jopa pilkkaamisessa ja missä teidän mielestä kulkee vakaumusten ja kunnioittamisen ja sananvapauden raja. Ja nyt aloitetaan puheenjohtaja Petteri Orpo, ole hyvä. Kiitos. Sanoin tuossa alussa, että ne keskeiset arvot on vapaus ja vastuu tässäkin asiassa, jos on vapaus uskonnon harjoittamiseen, niin minusta kuuluu myöskin vastuu. Ja se tarkoittaa sitä, että ei tässä maassa poltella raamattuja, eikä tässä maassa poltella koraneja, eikä mitään muun uskonnon tunnusmerkkejä tai pyhiä asioita. Se vaan on niin. Eli ei saa? Ei saa. Ja minusta näin tämä pitää olla. Meidän pitää kunnioittaa ihmisiä ja heidän vakaumustaan, ei pilkata niitä. Minusta se ei kuulu tähän maahan. Mä pitäisin tästä tosi tiukasti kiinni. Sebastian Tynkkynen, perussuomalaiset. Joo, no me ollaan kyllä ihan päinvasta mieltä. Tietenkin, mitä tulee rikosoikeuteen, niin totta kai pitää olla omaa omaisuutta mahdollisuus hävittää, jos niin haluaa. Ei siitä saa ketään rangaista. Se on eri asia sitten, että onko se järkevää, mikä on turhaa provosointia, mutta niin pitää saada tehdä. Uskontojen nimissä myöskin alistetaan ihmisiä. Mä oon itse elänyt tosi tiukassa kontekstissa, jossa mun seksuaalisuuden takia on syrjitty. Ja mä koen, että ihmisellä pitää olla vapaus kritisoida hyvinkin vapaasti sitä, mitä hirveyksiä myöskin uskonnon nimissä tehdään, vaikka siitä joku loukkaantuisi. Vasemmisto, opetusministeri Li Andersson. Niin mun vastaus tähän kysymykseen, joka on siis juridisesti erittäin vaikea. Mä totean nyt sen, että mun mielestä se niin kuin raja menee kiihottamisessa kansanryhmää kohtaan. Mutta missä se raja sitten kussakin tilanteessa menee, niin sinähän arvioi niin kuin viime kädessä oikeus. Eli mä en usko, että tavallaan päätöksentekijät tässä pystyy tavallaan niin kuin mitään sellaista täydellistä niin kuin rajausta siihen nyt kuvailemaan, mutta mun mielestä se raja menee siinä, että jos sitten toimitaan tavalla, jossa ikään kuin leimataan kokonaista ihmisryhmää tai johonkin tiettyyn uskonnolliseen yhteisöön kuuluvaa niin, että se voi täyttää tämän kiihottamisen kansanryhmää vastaan, eli rikoksen tunnusmerkistöä, niin silloin se raja on ylitetty. Ja tämä on myöskin, mä olen itse opiskellut kansainvälistä ihmisoikeuslainsäädäntöä ennen kuin mä lähdin politiikkaan, ja nämä on niin kuin tyypillisiä sellaisia niin kuin juridisia kysymyksiä, missä myöskin joudutaan niin kuin punnitsemaan erilaisten vapauksien ja ihmisoikeuksien välillä. Ei sananvapaus ole absoluuttinen. Silläkin on rajoja yhteiskunnassa ja niistä on sitten säädetty niin kuin erikseen tässä rikoslaissa. Annika Saarikko, keskusta, valtiovarainministeri. No ensinnäkin tämä niin kuin tärkeä muistutus siitä, miten edistyksellisiä me tässäkin aikanaan olemme olleet, oli arvokas asia. Ja jos mietin sanaa uskonnon vapaus ja vielä siinä niin kuin kontekstissa positiivinen uskonnon vapaus, se on vapaus uskoa, kun sen toisinpäin kääntää. Ja siitähän on kysymys. Mä en näe paineita nykylainsäädännön muuttamiselle ja mä edustan ajattelua, jossa ihmisen hengellinen ulottuvuus ja hänen oikeutensa uskoa on asia, joka voi näkyä ja kuulua, olla osa meidän yhteiskuntaa. Se on asia, jota ei tarvitse joutua peittelemään tai häpeämään. Ja samalla me joudutaan kohtaamaan silmästä silmään meidän yhteiskunnan monikulttuuristuminen ja uskontojen laajempi kirjo. Ja silloin kantani siitä, että Raamattu on pyhä kirja ja sitä ei sovi häväistä, ulottuu myös ajattelemaan, että vastaavasti Korani on toiselle uskonnolle pyhä kirja ja sen polttaminen ei voi olla Suomessa sallittu asia. Mä olen tässä niin ikään mitä Petteri edusti, niin edustan kyllä hyvin niin kuin selkeää ja vakaata kantaa. Kiitos Saarikko. Maria Ohisalo, Vihreät ympäristö- ja ilmastoministeri. Kyllä se uskonnon harjoittaminen on myös sillä pitää olla oma suojansa. Että jos ihminen omalla toiminnallaan vaarantaa toisen ihmisen mahdollisuuden harjoittaa sitä vapautta, juuri niin kuin Annika tässä edellä sanoo, niin silloin joku raja rikkoutuu. Ja Petterin kanssa hyvin kiteytit, mä olisin sanonut ihan saman. On sananvapaus ja on sanan vastuu. Ja näistä sitten lopulta siellä oikeusistuimissa tuomarit sitten määrittelevät rajat. RKP-varapuheenjohtaja Henrik Wikström.
Tässä on hyvin samalla linjoilla kuin moni muu tässä edellä mainitusta, jotka on nostanut esiin näitä eri näkökulmia. Meillähän on päättäjän hyvin vaikea sanoa suoraan, että mikä se raja on, vaan viime kädessä, niin kuin tässä opetusministeri toi esiin, niin oikeuslaitos sen arvioi, mutta kyllä se on hyvä painottaa sitä meidän kaikkien vastuuta, koska itse koen näin, että meillä kaikilla on vastuu myöskin sitä, että meillä on tämä uskonnonvapaus tässä maassa ja silloin ei ole soveliasta polttaa raamattua tai koronaa tai muuta sellaista elementtiä, joka on tärkeää sitten tietylle uskonnon ryhmälle. Kuntaministeri Sirpa Paatero, sosiaalidemokraatit. Tässä mun mielestä tämä hyvät puheenvuorot, niin jatkan siihen sen pelkästään, että mun mielestä se liittyy kunnioittamiseen. Et meillä voi olla erilaisia ajatuksia, niin kuin poliittisiakin linjoja, niin kuin uskonnollisia ajatuksia ja muuta, mutta se, että tehdään se toisia kunnioittavasti se keskustelu, kun ollaan eri mieltä. Siinä ei tarvitse loukata toista ihmistä, eikä alistaa toista ihmistä, eikä kyseenalaistaa sitä, vaan että ottaa se ihminen ihmisenä. Ja sitten siinä kohtaa tämä ulkoinen, on se nyt sitten kirjojen polttamista tai mitä muuta tahansa, tulee aina arvioitavaksi. Jos se kerran loukkaa sitä toista ihmistä, sen ihmisen uskoa, aatetta, arvomaailmaa, niin ei pidä Suomessa pystyä tekemään. Hyvä, kiitos. Ja viimeisenä tähän kysymykseen kristillisdemokraattien puheenjohtaja Sari Essayah. Joo, kiitos. Uskonnonvapaus on demokraattisen yhteiskunnan ihan perusperiaatteita ja tietysti meidän pitäisi globaalistikin pystyä enemmän tuomaan sitä ajatusta, että ihmisellä oikeasti pitää olla oikeus paitsi uskoa tai olla uskomatta, niin myöskin vaihtaa uskontoa ilman, että hänelle tulee siitä seuraamuksia. Ja kyllä me suomalaisessa yhteiskunnassa ollaan oltu kaukaa viisaita, siis tämä meidän positiivinen uskonnonvapaus ja sitten toisaalta tämä uskonrauha. Eli juuri näin, että tietenkin voimme arvostella ja kritisoida uskontoja, mutta viisas tekee sen sillä tavalla, että ei loukkaa toiselle ihmiselle pyhää. Ja juuri tästä on kysymys meidän uskonrauha-lainsäädännössä. Eli siinä ei suojella jumalia tai Jumalaa, vaan siinä todellakin lähdetään siitä, että toisen ihmisen niitä tunteita, jotka liittyvät sen uskonnon pyhiin asioihin, niitä halutaan suojata. Se on minun mielestä niin kuin lähimmäisen rakkautta parhaimmillaan. Ja ajattelen, että se on todella hyvä, että me suomalaisessa yhteiskunnassa näin olemme suojanneet toinen toisiaan. Kiitos Sari Essayah. Tämä keskusteluosuus on käsitelty. Ole hyvä, arkkipiispa. Vaaleissa on kysymys tulevaisuudesta, tulevaisuuden rakentamisesta ja seuraavan kysymyksen esittää Joonatan Nsukami. Joonatan, sä tulit Suomeen 6-vuotiaana Kongosta ja sä olet henkilö, jonka sydän palaa, jos niin voi sanoa, lähimmäisen auttamiseksi. Ja tälläkin hetkellä sä työskentelet, eikö niin, Diakonissalaitoksen VAMOS-toiminnan palkattuna kokemusasiantuntijana. Joo, mä oon tosiaan Joonatan Nsukami, mä oon 23-vuotias. Mä työskentelen Diakonissalaitoksen nuorten ohjelma, jossa VAMOS on yksi toiminta, jossa työskentelen. Ja kiva olla tänään täällä, tosi mielenkiintoinen. Nyt sitten se tiukka kysymys meidän panelisteille. Joo, mä oon itse asiassa halusin tulla ja mua pyydettiin tänne keskustelemaan. Ja mediassa ollaan puhuttu tosi paljon nuorten tilanteesta ja ehkä myös itse on huomannut, että tosi moni nuori voi huonosti. Tässä ollaan nostettu tosi paljon esiin tulevaisuus. Ja jos me ollaan kaikki täysin rehellisiä toisillemme, niin me ollaan se tulevaisuus. Mä en ole tässä tänään asiantuntijana, vaan enemmänkin nuorena, koska koen, että 23-vuotiaana mulla on se tulevaisuus ja oikeus tietää, että mitä te aiotte tehdä niille nuorille, jotka on nyt heikommassa asemassa ja miten te saatte tai haluatte tehdä, että heidän ääni tulee tulevaisuudessa enemmän esiin. Erittäin lyhyet, 30 sekuntia. Mennään järjestykseen, Li Andersson aloittaa. Mun mielestä meidän pitää ensi vaalikauden panostaa edelleen voimakkaasti lasten ja nuorten palveluihin, aina sieltä varhaiskasvatuksesta lähtien, mutta mä pidän itse esimerkiksi koulupuolella kaikkein tärkeimpänä asiana ensi kaudella tämä oppimisen tuen kokonaisuudistus. Tänään oli Helsingin Sanomissa aika koskettava kirjoitus siitä, miten tuntuu niin kuin perheelle ja nuorelle silloin, kun koulutuksen järjestäjä ei resurssipuutteen takia pysty järjestämään pienryhmäopetusta tai erityisopetusta siinä määrin, kuin tarvetta on. Eli tämä on mun mielestä kaikesta kriittisin asia nuorten oikeuksien kannalta. Seuraavana Sebastian Tynkkynen, 0,5 minuuttia. Monta asiaa, mutta mielenterveyspalvelut ehdottomasti mulla nousee ykköseksi, terapiatakuu. Se, että nuoret pääsisivät nopeammin oikeasti hoitamaan, kun päässä alkaa heittämään. Tämä on todella tärkeä juttu. Jengit. Näihin pitää puuttua, liittyy poliisien resursseihin, liittyy rangaistusten koventamisiin ja niin edelleen. Tässä vain 2 esimerkkiä. Seuraavana Sirpa Paatero.
Joo, laaja kysymys ja koulutuksen lisäksi, joka nyt on jo vahvistettu siihen 18 vuoteen, että kaikilla on aidosti mahdollisuus siellä käydä, niin mä haluaisin nostaa tähän harrastukset. Eli että kaikilla lapsilla ja nuorilla olisi joku muukin kuin se koulu, vaikka se olisi sen koulun yhteydessä, niin mahdollisuus harrastuksiin. Ja sitten toisaalta perheiden tuki. Se, että ne nuoret elää siellä perheessä, niin tarvitaan sinne tukea sinne perheille. Petteri Orpo. Kiitos. Minusta tämä nuorten pahoinvointi ja syrjäytyminen on niin vakava ongelma, että nyt tässä asiassa mä toivoisin, että me ei etsitä syyllisiä, vaan tätä se Jari Sarasvuon henki ja sanotaan, että nyt riittää. Yhdistetään kaikki voimamme sen eteen, että meidän nuoret yksikään ei syrjäydy. Ne, joilla on vaikeuksia, heitä autetaan. Otetaan siihen ne perheiden palvelut, nuorten tuki koulussa, otetaan kansalaisjärjestöt mukaan, otetaan teidät nuoret mukaan, kuunnellaan. Kysytään teiltä, että mitä me voitaisiin tehdä teidän puolesta. Ja sitten Maria Ohisalo. Kyllä tässä on hyvin kollegat maininnut koulutusjärjestelmän panostukset, mielenterveyspalveluiden parantaminen nykyisestä, että sinne pääsisi mahdollisimman nopeasti. Perheiden tukikuntoon. Mä oon itse esittänyt, että kotipalvelu pitäisi saada samalle tasolle, kun se oli ennen 90-luvun lamaa, joka auttaisi sieltä lapsuudesta lähtien. Ja sitten mä haluaisin loppuun esittää kysymyksen, voitte vastata vaikka mun somekanavilla, mutta mä oon pohtinut itse asiassa aika paljon sitä, että miten me tänä päivänä aidosti kuullaan nuorten tuskaa tulevaisuudesta. Se, mihin me voidaan nyt vaikuttaa, mutta nuorille ei ole kaikki niitä työkaluja, että olisiko Jeesus ollut oman aikansa elokapinalainen? Hyvä kysymys. Seuraava, mutta ei vastausta tähän, vaan vastausta varsinaiseen kysymykseen, Sari Essayah. Joo, kyllä me tarvitaan ehdottomasti tukea niin perheille kuin myöskin sitten lapsille ja nuorille matalalla kynnyksellä, muun muassa mielenterveyspalveluita. Ja sitten tämä harrastustakuu, että jokaisella olisi mahdollisuus harrastaa. Ja todellakin se, että miten niitä lapsia ja nuoria kuullaan. No meidän järjestelmässä esimerkiksi ottaa nämä lapsibudjetointi mukaan ja myöskin se, että me vaikutusarvioita tehdään lasten ja nuorten näkökulmasta ja sitten toisaalta, että nuoret pääsevät päättäjien pöytään. Eli monissa kunnissa on tällä hetkellä nuorisofoorumia, nuorisovaltuustoja ja nyt juuri aloittaneet hyvinvointialueet, niin siellä on myöskin nuorisoneuvostot ihan lakisääteisenä ja näitä tahoja meidän pitää pystyä enemmän hyödyntämään tässä yhteistyössä ja kuulemisessa. Annika Saarikko. Meidän vaan miettii tätä Marian Jeesus-pohdintaa ja se on varmasti ainakin selvää, että radikaali hän oli ja hyvä niin. Nuorten asiassa mäkin nostan mielenterveyspalvelut ykköseksi ja tämän ajan ahdistavuuden. Se on meidän aikuisten ja meidän päättäjien vastuulla, että nuorilla on näkemys siitä, että asiat selviää, asiat voidaan ratkoa. Me pystytään elämään tässäkin niin kuin murroksen keskellä, sodan ja ilmastonmuutoksen keskellä. Ja sitten mun puolue kannattaa sitä, että nuorten äänestysoikeutta, se ikäraja lasketaan 16 vuoteen, niin kuin itse asiassa kirkko tämän yhteiskunnan edistyksellisimpänä tahona on jo aikanaan tehnyt. Henrik Wikström vielä, puoli minuuttia. Nostaisin sen koulutuksen, siellä eritoten varhaiskasvatuksen, lapsi tarvitsee ympärilleen turvallisia aikuisia, mielenterveyspalvelut ja lopuksi tämän arjen ehkä pärjäämisen. Olit tässä 23-vuotias, niin tunnen todella monta opiskelijaa, jotka voi pahoin sitä, kun ei tiedä, että ei ole rahaa maksaa sitä vuokraa, on inflaatiotilanne, ruoan hinta kasvaa, niin meidän täytyy oikeasti lähteä puuttumaan niihin asioihin, jotka nimenomaan liittyvät näihin arkisiin asioihin, täytyy pureutua juurisyihin, joten sinne täytyy saada näitä ratkaisuja. Hyvä, kiitoksia tästä. Ja Joonatan, lämmin kiitos sulle. Kiitos. Näin. Ja tämän arvokeskustelun aikana on käyty vilkasta keskustelua myös Facebookissa ja Twitterissä. Juha Rintamäki Helsingin seurakuntayhtymästä. Saat seurannut tätä keskustelua, mitä asioita siellä on noussut esille. Ja samalla kiitän myös Radio Dayn lähetykseen osallistujia teidän osalta, jos ohjelma jo loppuu tähän. Mutta me jatkamme muutamalla minuutilla ja otamme arkkipiispan kanssa luvan ylittää aika. Saamme nämä viralliset seremoniat loppuun asti. Mutta Juha Rintamäki, mitä keskustelua? Siis mähän etukäteen ajattelin, että kun nyt sinne pari kommenttia saataisiin, ja sanoinkin jollekin, että käy nyt laittamassa, että on nyt jotakin, mitä täällä voi kertoa. Mutta tämähän siis räjähti, tämä sosiaalinen media, tämän keskustelun seutuvilta. Käykääpä katsomassa vaikka Twitteristä #arvokeskustelu. Mä oon siis plärännyt puhelinta tuolla koko ajan. Teidän keskustelu selvästi siellä innoitti
kyllä siis mistä leikataan ja minkä arvojen pohjalta leikataan, niin se herätti tunteita myöskin täällä puolella, että se on hyvä siellä huomata. Luottamuksen vahvistaminen resonoi hienosti sosiaalisessa mediassa, hyvinvointiyhteiskunnan tulevaisuudesta siellä puhuttiin paljon. Muistutettiin myös tässä globaalin vastuuyhteydessä, että maailmassa on noin 700 miljoonaa ihmistä, jotka näkee tänä päivänä nälkää ja yli 3 miljardia, jonka ruokaturva on heikko. Että tämä ehkä antaa meille vähän mittasuhteita. Ylipäätänsä se, että nyt tarvitaan meitä kaikkia, niin nousi siellä somessa. En lähde nyt enempää, koska meillä ei ole aikaa, mutta kehoitan kaikkia, käykääpä katsomassa. Hyvää keskustelua ja hyviä kommentteja ja kiitos omasta puolesta. Kiitos Juha ja teille, jotka olette tämän tilaisuuden järjestäneet. Nimittäin tässä takana on iso, massiivinen Suomen evankelis-luterilaisen kirkon työporukka, jotta me on saatu tämä ihana ja arvokas paneeli aikaiseksi. Tässä on kirkkohallitus ja kirkko Helsingissä, eli Helsingin seurakuntien toimi, joka on järjestänyt näitä keskusteluja. Ja paljon muitakin teemoja meillä olisi ollut arkkipiispan kanssa ja valmisteltuna. Tuolla oli oikein semmoinen käsikassari monelle lisäkysymykselle. Toivottavasti nämä keskustelut jatkuu teillä vielä tässä seuraavina viikkoina. Toivotamme teille paljon myös siunausta sen osalta. Loppusanat pitää arkkipiispa Tapio Luoma, ole hyvä. Vielä kerran myöskin omasta puolestani lämmin kiitos kaikille panelisteille, ennen kaikkea teille kaikille läsnäolijoille ja teille, jotka siellä etäyhteyksien päässä olette tätä seuranneet. On syytä kiittää myöskin vielä kirkkohallitusta ja Helsingin seurakuntayhtymää ja tuomiokirkkoseurakuntaa, jotka ovat mahdollistaneet tämän arvokeskustelun. Tuntuu siltä, että me todellakin tarvitsemme tällaista keskustelua. Kun tulevaisuutta rakennetaan, niin tulevaisuutta ei voi rakentaa samalla rakentamatta toivoa. Ja toivon rakentamiseen nähdäkseni eduskuntavaalit aina myöskin tähtävät omalta osaltaan. Ja kiitos teille, että olette jälleen kerran omine joukkoinena valmiit kantamaan vastuuta. Haluamme toivottaa teille omassa vaativassa tehtävässänne Jumalan siunausta ja kaikkea sitä voimaa ja viisautta, mitä siinä tehtävässä tarvitaan. Ja samoin myöskin kaikki muut, me yhdessä jatkamme matkaa taivaallisen isämme siunauksen saattelemina. Lämmin kiitos kaikille. Kiitos.